Ja Laakso. Arvoisa herra puhemies! Vaikka edustaja Satosen ehdotus on suhteellisen hyvä ja väliaikainen, mutta tietysti se, että se aikaisempien sopimuksien mukaan, niin kuitenkin oikeastaan se on niin pientä porukkaa koskeva, että mun on pakko sanoa, että mun mielestä tämä tuntuu nyt vaan kokoomukselta irtopisteiden vetelyltä, ja sen takia minä henkilökohtaisesti en voi kuitenkaan Satosen, vaikka tässä ajatussa Satosen ehdotuksessa on, mutta mä en voi sitä henkilökohtaisesti sen takia kannattaa, ja voihan olla, että meillä puolueessa muutenkin ollaan vähän samalla linjalla. Mutta en voi olla sanomatta sitä, että myös vasemmalta siiveltä, niin kyllä tässä nyt aavistuksen vähän sellaista ideologiasta juttu on sielläkin, että kyllä nyt olisi pakko niin kuin kaikkien vetää samaa köyttä ja ymmärtää, missä järjestyksessä näitä kaikkia asioita hoidetaan. Eli esimerkiksi tällä hetkellä meidän fokus pitäisi olla täysin siinä, että me yritetään auttaa yrityksiä, että ne voi pitää työntekijänsä edelleen töissä. Ja se, mikä sen jälkeen on, kun ollaan saatu mahdollisimman paljon estettyä työttömyyttä, niin sen jälkeen siirretään se fokus hoitamaan sitä, ketkä ei ole saanut pitää niitä työpaikkoja. Koska nyt on pakko niin kun ajatella, että me ei voida kaikkia asioita pistää kerralla kuntoon, koska meillä ei ole mitään resursseja siihen. Jokainen tietää, että on paljon puhuttu täällä, että kaikennäköisiä tukia ja järjestelmiä tarvii eri alat eri tavalla. Mutta täällä on aika harvoin puhuttu, että aika monta alaa on myös, että jopa alan saman firmat ei voi toimia, tai samalla lailla se tuki ei mene. Puhutaan vaikka linja-autopuolella, missä on parhaalla tietyllä sektorilla liikevaihto mennyt nollaan, siis täysin nollaan. Ei ole yhtään ainoa prosenttia enää liikevaihto. Sitten on kuitenkin linja-autoyrityksiä, mitkä ajaa kaupungin sopimusajoja tai muuta vastaavia kaupungin sisäisiä juttuja. Niillä ei välttämättä tippunut liikevaihto juuri ollenkaan. Aika harvalla saattaa tämä tulla mieleen, että no linja-auto kuin linja-auto, mutta meillä on niin hirveä työmaa siinä, että me saadaan kohdistettua nämä rahat oikeisiin paikkoihin niin aloista riippumatta kuin alan sisällä. Ja sen takia me tässä kohtaa meillä ei ole vielä mahdollisuutta sitten kauheata fokusta laittaa siihen työntekijöiden puoleen vielä tässä kohtaa, vaan meidän pitää siinä vaiheessa, kun me saadaan pidettyä mahdollisimman monta työpaikkaa edelleen, niin mahdollisimman paljon sen jälkeen sitten tukea niitä, kenen työpaikkoja on saatu pidettyä. Toinen on, mikä haasteellinen tuo tässä vielä tässä yrityskentässä, on se, että meillä on paljon tällä hetkellä yrityksiä, mitkä pohtii, jatkaako vai eikö jatka. Niillä on jopa mahdollisuus jatkaa, mutta ongelma on siinä, että yritykset ei välttämättä halua lisävelkataakkaa itselleen, koska nyt tällä hetkellä esimerkiksi yritys on siinä jamassa, että ajat hallitusti sen alas, niin selviät kuivin jaloin. Toinen vaihtoehto on ottaa 100 000–200 000 velkaa, lyödä oma talo vakuudeksi, velan vakuudeksi ja ottaa riski, mitä tulee käymään. Joku saattaa ottaa nyt 100 000 € rahaa velkaa. Puolen vuoden päästä se 100 000 on tililtä maksettu kaikennäköisiä kuluina. Sitten se tarvisi lisää rahaa, kun ei olekaan tilanne parantunut vielä. Sille kerrotaankin, että et sä saakkaan. Se on 100 000 ottanut velkaa, polttanut aivan turhaa tässä puolen vuoden aikaan ja on sitten omat talot niiden velkojen vakuutena. Ja sen takia mä oon täällä puhunut aikaisemminkin, että ne mitä yhteiskunta tukee niin sanotusti lainoina, missä tällä hetkellä 80% annetaan Finnveran vakuuksia ja 20% pitää löytyä yrittäjältä itseltä, niin ne mitä tällä summalla maksetaan palkkoja, niin pitäisi valtion tukea 100%. On täysin järjetön 5 työntekijän firma, siellä ottaa yrittäjälainaa, hommaa itse 20% vakuudet sitä varten, että se pitää ne 5 ihmistä vaikka töissä ja luottaa siihen, että se saa ne valmiit tuotteet myytyä tämän tauon jälkeen. Ja yksi, mikä aiheuttaa vielä sen ongelman, minkä takia ei välttämättä työpaikkoja säily on niin paljon, on myös se, että nyt ne firmat, mitkä pystyy pääsemään kuiviin jaloin, ei uskalla lähteä tekemään
niitä ratkaisuja, mitä pitäisi, koska monellakin, esimerkiksi kommandiittiyhtiöt, toiminimiyhtiöt, ne on itse omakohtaisesti joutuu vastaamaan niitä veloistaan. Ja sen takia mulla on tarkoitus tehdä ehdotus, että tämän poikkeuslain takia niin toiminimi- ja kommandiittiyhtiöitä ynnä muuta ruvettaisiin käsittelemään konkurssitilanteessa samalla lailla kuin osakeyhtiöitä. Koska siinä ne, ketkä on kupannut ne rahat, niin ne saadaan tuomiolle niin osakeyhtiöstä kuin kommandiittiyhtiöstä kuin toiminimestäkin. Eli jos siellä on niin sanotusti käytetty rahat omaan liiviin ja firma menee sen takia nurin, niin se löytyy se rikosoikeudellisesta myös osakeyhtiötäkin kohtaan näin. Mutta tällä hetkellä on ongelma kommandiittiyhtiö- ja toiminimiyrittäjien osalta etenkin se, että tällä hetkellä moni myy vehkeet kaikki pois tässä kohtaa, koska tilanne on se, että nyt voi jopa selvitä kuivin jaloin. Kiitoksia.